täällä Vantaan Tikkuraitilla, jonne perussuomalaiset ovat pystyttäneet kojun. Täältä he tarjoavat tietoa puolueestaan ja vaaliohjelmastaan ja tietysti makkaraa. Tavoitteenamme on saada haastattelu kansanedustajalta ja arvostella heidän makkaransa. Sitä on oma itsensä, eikä muusta välitä. Huonona päivinä, eikä juomi vitsejäänkään, ja siitä lähdetään. Vaikka on varhainen lauantai-aamu, monet ihmiset ovat tulleet tänne maistelemaan makkaroita ja keskustelemaan vaaliehdokkaiden kanssa. Arvostellaan makkaroita, joita täällä tarjoillaan. Mehua? Niin. Mehua on paha hukku. Tää on hirveen kummaa. Mm-hmm. Ainakin kummaa. Erittäin makoisaa. Tää on makkaraa. 5/5. Tää on mehua. Lyhyesti voisi siis sanoa, että jos puhutaan henkilökohtaisella tasolla, niin tavoitteena on saada talous valtakunnassa järkevään asentoon. Ei leikata lapsen eläkeindeksistä, koulutuksesta, niin kuin nykyhallitus on tehnyt. Vaan käytetään se raha, mitä verovaroina on kerätty, järkevästi. Ei panna sitä tuulimyllytukiin, jolle ei ole mitään merkitystä suomalaisen energiantuotannon kanssa, eikä maailmankaikkeuden lämpötilamuutosten kanssa. Ei Suomella ole semmoisia vaikutusta, yhtäkään tieteellinen tutkimus ei ole vielä osoittanut sillä mitään merkitystä. Siellä on tietokonemallituksia, joilla yritetään väittää ja rahastetaan reilusti. Nuorten asioihin vaikuttaminen on tietysti monisyistä. Siihen on montakin asiaa. Meillä on puhuttu nuorisotakuussa ja se on yksi esimerkki siitä. Tämä kokonaisuus, mihin viittasin, niin se on myös edellytys, että voidaan auttaa nuoria ja nuorten elämää. Kouluttautumisesta ei pitää leikata, koulutuksesta. Nykyhallitus leikkasi 800 miljoonaa. Ja vielä lisääkin leikata. Ainoa järkevä teko oli sitä hallitukselta, että viimeisellä viikolla hallitus äänesti nurin oman esityksensä. Oman esityksensä. Ettei se leikannut vielä 200-300 lisää. Että nämä kaikki taloudellisen toiminnallisuuden eteenpäin vieneet, se edesauttaa yhteiskunnan mahdollisuuksia tukea nuorten opiskelua ja työllistymistä. Yksi sana, se on kyllä vaikea, koska tämä on niin monimuotoinen asia. Isänmaa. Hieno sana. Niin se on. Se sisältää kaiken. Se sisältää ihmiset, päätösvallan, anna talouden. Anna se, mikä kurssi sulla on siinä. Isänmaa. Siellä on ihan Alatiosaari, niin kyllä mä hakisin, että siellä pitäisi olla linssi, optinen linssi, eli polttolasi, jolla mä saan sytyttää. Käy järkeä. Kyllä. Kiitos paljon. Kiitos. Hyvää päivää. No, Anastasia, mitkä mielipiteet jäi tästä kuvaussessiosta? Ihan hyvät. Me saatiin hyvä haastattelu aikaan ja makkarat maistuivat hyvälle. Mm. Ja mukava ilmapiiri täällä, että kaikille riittää makkaroita ja hyvä mieli kaikilla. Niin, se on kylmä, mutta makkarat ovat lämpimiä. Ja niin. Iilo Kärkky, mukava mies. Kyllä. Ihan onnistunut haastattelu ja koko sessio. Hyvin meni. Hyvin meni. Ja.